Tervetuloa jälleen Cafe Raamatun pariin. Tänään vieraanani on mies, joka on ennenkin ohjelmassa ja hänen nimensä on Juha Ahvio. Tervetuloa. Kiitos. Juha, jälleen uusi kirja ja tiedän, että sinulta on lisääkin tulossa, mutta sananvapaus uhattuna Suomessa. Joo. Hyvin, hyvin tärkeä aihe. Mikä sai sinut tällä kertaa tarttumaan kynään? No, sanotaan, että tämä on niin valitettavan ajankohtainen aihe. Siis se oli se syy oikeastaan. Ja tuossa mä halusin vähän niin kuin taustoittaa laajemmin, että mitä sananvapaudella tarkoitetaan, mitä ovat ihmisoikeudet. Siis sananvapaus on yksi keskeisistä ihmisoikeuksista, jos me pelataan tällä vanhalla perinteisellä länsimaisella ihmisoikeusymmärryksen käsitteellä. Ja sitten toisaalta sen, että mistä kumpuaa niin kuin tämä tämänhetkinen pyrkimys rajoittaa sananvapautta. Puhutaanpa vähän näistä, koska tässä on hyvä mennä ihan perusteisiin, kun nämä käsitteet on totaalisen sekaisin tuolla. Joo. Mitä tarkoittaa ja mitä tarkoitetaan sananvapaudella? No se on oikeastaan ensinnäkin ihmisoikeus. Ensin pitää kysyä, mitä ihmisoikeuksilla tarkoitetaan. Niin. Ja se lähtee siis perinteisessä länsimaisessa ajattelussa, joka siis on pitkälti niin kuin kristillistä, mutta se on myöskin se on aristoteellista, se on stoalaista. Se menee niin kuin antiikin filosofiaan, tämä perus iso länsimainen niin kuin ajattelulinja tässä. Se lähtee siitä, että meillä on olemassa siis tämmöinen siis ihmisolemus, joka on tiettyä tarkoitusta varten, joka tähtää tiettyyn niin kuin tämmöiseen tähtäyspisteeseen, se on niin kuin päämäärähakuinen. Me niin kuin ymmärretään, mikä on ihminen, ja varsinkin kristillisessä ajattelussa, jossa lähdetään siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, eli ihminen poikkeaa eläimistä ja koneista ja kivistä ja tämän tämmöisistä olennoista. Ja silloin meidän täytyy kysyä, että mikä se ihminen on. No ihminen on luotu esimerkiksi kristillisenkin ajattelun mukaan semmoiseksi, että se puhuu, se ajattelee, se on osa hänen vastuullista vapauttaan. Siis ihminen on Jumala edessä vastuullinen, moraalinen olio. Sulla on vapaus ja sä oot vastuullinen toisin kuin esimerkiksi kivillä ja eläimillä, jotka ei ole moraalismielessä tämmöisiä. Ja siihen kuuluu siis vapaus ajatella ja toimia. Ja ottaa kantaa. Ja tämän takia niin kuin sananvapaus ja uskonnonvapaus myöskin liittyy vahvasti siihen, että mitä sä perimiltäsi olet Jumalan edessä, niin se on sun perimmäisintä ihmisyyttä. Se on ihmisoikeus myöskin, sekä uskonnonvapaus että sananvapaus. Ja sen takia nämä on ollut semmoisia keskeisiä niin kuin vapausoikeuksia. Ja tässä perinteisessä ajattelussa vielä tarkoittaa sitä siis se vapaa, kun me joudutaan kysymään, että mitä tarkoittaa, että joku on vapaa. Niin se on ulkopuolisesta pakotuksesta vapaassa tilassa oleva, jos sä oot niin kuin vapaa. Sitä tarkoittaa vapaus. Ja siis sananvapaus kuuluu tämmöiseen, ja nämä on ihmisoikeuksia. Eli ihmisoikeudet on niitä keskeisimpiä oikeuksia, jotka kuuluu ihmiselle hänen ihmisyyttään. Ja ne tulevat niin kuin luonnosta, ne ovat luonnollisia oikeuksia. Perimiltä ne nojaa Jumalan luomaan luonnolliseen järjestykseen. Ne ei tule valtiolta, mikään poliitikko ei ole niin kuin niitä luonut. Eikä voi niitä myöskään pois ottaa. Ei myöskään voi pois ottaa, koska ne on luonnollisia oikeuksia. Ja niitä on muutamia tämmöisiä perusvapausoikeuksia, oikeus elämään, sananvapaus, uskonnonvapaus, oikeus omaisuuteen, tämän tyyppisiä perusasioita. Ja nämä on siinä ytimessä, ja sitten kun näitä ruvetaan uhkaamaan, niin silloin ollaan niin kuin vakavissa asioissa. No, tämä sananvapaus lukeutuu tämmöiseksi, ja nyt me ollaan niin kuin vakavassa tilanteessa sen takia, koska monin paikoin tämä sananvapaus on uhattuna. Ja sitten miksi se on uhattuna, niin yksi keskeinen syy on siihen se, että tämä sananvapauden ja ylipäänsä ihmisoikeuksien käsite, niin se on oleellisesti muuttunut tästä äsken mainitusta muutaman viime vuosikymmenen aikana, ja se on se iso tämmöinen niin kuin käsitteellinen muutos, mikä on tapahtunut, ja moni ei tätä hahmota, että kun joku sanoo ihmisoikeus tai sananvapaus ihmisoikeutena, niin se ei tarkoitakaan välttämättä sama asia kuin joku toinen, joka sanoo, että ihmisoikeudet ja sananvapaus. Selitäpä tämä uusi näkemys tästä sananvapaudesta, johon liittyy myös hyvin mielenkiintoinen asia, jonka kerrot tässä kirjassa, nimittäin sen, että mistä on peräisin sitten tämmöinen viharikoksen ajatus. Se liittyy tähän, että mitä saa puhua ja näin poispäin. Joo, siis se perusajatus on nyt tämä, että oikeastaan toisen maailmansodan jälkeen länsimaisen ajattelusta ihmisoikeuskäsitys on muuttunut, ja se nojaa siis siihen oletukseen, että ihminen oikeastaan ei ole luotu, se ei ole ihmisolemustakaan, eli ei voida ajatella täältä niin kuin luonnollisesti oikeastaan näitä asioita, vaan nämä ihmisoikeudetkin on oikeastaan sopimusperäisiä, eli ne on positiivisia, tämmöisiä oikeudellisia niin kuin oikeuksia, mitkä sulla on annettu ihmisyhteisö itse ikään kuin säätää itselleen tämmöisiä oikeuksia, ja ne nojaa perimmiltään siihen, mitä ihmisyksilö haluaa ja tahtoo.
Ja silloin tietysti ihmisoikeuksia alkaa olla pitkä lista, koska ihminen haluaa monenlaisia asioita. Ja nämä julistetaan oikeuksiksi kaikki. Ja siihen liitetään tämmöinen yhdenvertaisuusajattelutapa ja lähdetään sitten siitä, että valtiovallan täytyy oikeastaan niin kuin luoda nämä oikeudet ja edistää tämmöisten oikeuksien etenemistä sillä, että se luo niin kuin lisää tämmöistä vapautta. Ja sitten ne on ulotettu myöskin sit ihmisen tähän taloudelliseen ja aineelliseen hyvinvointiin ja tasa-arvoon. Et ne ei ole tämmöisiä niin kuin perimmäisimpiä oikeuksia, mitkä liittyy ihmisolemukseen, silloin niitä on rajattu määrä, vaan ne on oikeastaan niin kuin loputon määrä semmoisia uusia oikeuksia uusiin tarpeisiin, jotka valtion pitää sulle tarjota. Ja me ymmärretään, että tämä menee kokonaan niin kuin silloin eri sfääreihin tämä ajattelutapa. Se menee silloin politiikkaan ja siihen, että poliittisella prosessilla pitää luoda tämmöisiä niin kuin oikeuksia uusille ihmisryhmille. Ja tämän takia tämä, näiden ihmisoikeuksien määrä on kasvanut hyvin suurelta osin. Siihen on tullut hyvin vahvasti tämmöinen valtiojohtoisen tasa-arvon luomisen velvoite. Ja tästä seuraa esimerkiksi sit se, että lopputulema on se, että tämä tämmöinen oikea, aito, perimmäinen ihmisoikeus, kuten sananvapaus, niin se joutuukin nykyään ihmisoikeuksien ajamisen takia tulilinjalle. Ja tulee tämmöinen paradoksi, että ihmisoikeuden nimessä argumentoidaan oikeastaan niin kuin ihmisoikeutta vastaan, ja tämä on vähän erikoinen tilanne. Ja tämä viharikos liittyy tähän sillä tavalla, että siinä on se ajatus, että sä saat kyllä puhua, mutta jos sä puhut niin, että joku esimerkiksi loukkaantuu, niin saat hänen ihmisoikeuksiaan olla loukkaantumatta. Joo, ja tämä on tärkeä, siis, kun puhutaan näistä... Kerropa, mistä tämä on peräisin, koska se siis on... Tämä viharikos on mielenkiintoinen, koska siis sehän tarkoittaa sitä, että siinä otetaan siis ajatus rikokseksi. Eli sä teet ajatuksessasi rikoksen. Tämähän on Orwellista, ja tämä on hyvin tämmöinen niin kuin perinteisestä länsimaista oikeusajattelusta poikkeava tulkinta ylipäänsä, että mikä on rikoksen luonne. Siis ei perinteisesti ajatteleminen ole rikos. Eikä myöskään, että sulla on joku tietynlainen tunnetila. Siis jos ajatellaan vihaa, viha on tietty tunnetila, mikä ihmisessä voi olla, niin miten sen senkin määritellään ja paikallistetaan, tämä on hyvin ongelmallista. Mutta siis se, että pelkkä tämmöinen tunne ja ajattelu olisi rikos, niin tämähän alkuperä on oikeastaan siis tämmöisessä niin kuin marksilaisessa juridiikassa, jossa tämä viharikoksen käsite ja ajatusrikoksen käsite on otettu siis luokkataistelun välineeksi, jolla voidaan siis poliittinen oppositio hiljentää ja murskata juridisesti. Eli jos sulla on väärä poliittisesta korrektiudesta, eli aikanaan niin kuin kommunistipuolueen peruslinjasta poikkeava kanta, niin niistä voidaan hiljentää sanomalla, että sä tiedostat todellisuutta väärin ja sulla on niin kuin luokkakantaisesti katsottuna virheellinen kanta. Ja se ei edistä edistystä, se ei edistä tasa-arvoa ja muuta tämän kaltaista, niin sut kuuluu hiljentää oikeastaan, niin sitä kautta niin kuin pakottaa siihen niin kuin puoluelinjaan. Ja sitä tehtiin myös äärettömän tehokkaasti niin, että ihmisiä pantiin vaikkapa mielisairaalaan, koska nähtiin, että kun hän ei osaa ajatella oikein eikä ilmaista tämän kommunistisen kannan mukaisia näkemyksiä, niin hän on sairas. Hän on sairas ja se ilmaisee pahaa tahtoa, koska jokainen hyvätahtoinen järkevä hän tietysti olisi kannattanut sitä NKP-linjaa tietenkin. Ja olet sä kannattanut sitä, niin sulla on joku paha motiivi ja se tällä sitten niin kuin torjuttiin tämän tyyppisellä niin kuin lainsäädännöllä. Ja idea oli se, että silloin saatettiin myöskin jo etukäteen sitten iskeä semmoisia ihmisryhmiä, joiden oletettiin ehkä huomenna ryhtyvän jonkinlaiseen niin kuin vastatoimenpiteeseen kommunistihallintoon vastaan, niin sulla oli sitten niin kuin mahdollisuus jo etukäteen eliminoida tämä vastarinta. Eli siis tämä on täysin mielivaltaista, ja siinä siis juridiikka on otettu tämmöisen luokkasodan ja luokkavihan käsikassaraksi. Tämä on niin kuin pähkinänkuoressa se ajatus, mistä tämmöinen viharikoksen käsite on tullut. Ja nyt kun se tuodaan tähän meille, niin jos otetaan muutama tapaus täällä meillä. Ensinnäkin on tämä Porin Jatsin toimitusjohtajan, vastavalitun toimitusjohtajan aikoinaan salaman nopea erottaminen, tämmöisen somen lynkkauksen, voidaan sanoa näin, niin seurauksena, koska häneltä löytyi vuosien takaa jostain kirjoituksesta joku sivulause, joka rikkoi jollain tavalla tätä, miten sun pitää ajatella ja ilmaista asiat tänä päivänä. Joo. Ja se koski tietysti tätä seksuaalietiikkaa ja homokysymystä, mutta siis ihan käsittämätön tilanne, että kaveri on saanut, hän on haastateltu, todettu ja valittu, ja sen jälkeen tulee tämmöinen mahdollisuus vielä hänet yhtäkkiä teilata somessa
mielipiteen ja ajatuksen vuoksi, jonka hän vielä kaiken lisäksi pyrkii kaikin voimin tänä päivänä jotenkin sanomaan paremmin ilmaisemmin. Tämänhetkisen hänen, mihin hän oli valittu, niin se ei liittynyt siihen asiankaan millään tavalla, eikä hänen työhönsä eikä tämmöisen, mutta silti sieltä löytyi tämmöinen, niin hänen henkilö oli väärä siihen ja sitten niin kuin noin varmuuden vuoksi jo, että jos hän ehkä huomenna sanoisi jotain sopimatonta, niin sitten teilattiin. Eli se oli just klassinen esimerkki tästä. Ja sitten toinen esimerkki on professori Tapio Puolimatka, joka argumentoi kivenkovalla argumentaatiolla huolellisesti kahden aineen tohtori filosofisesti argumentoi kasvatustieteilijänä asioita, niin hänen koko uransa ja virkansa kyseenalaistetaan, koska hänellä on väärä ajatus ja hän uskaltaa tuoda sen ajatuksen ilti ja kritisoida jotakin. Ei voi niinku puhtaampaa esimerkkiä ottaa enää siitä asenteesta ja toiminnasta, minkä kerroit sieltä kommunistiajoilta. Joo, tämä on se sama kuvio, eli ajetaan poliittista korrektiutta, sulle ei saa olla semmoista väärää mielipidettä, se etukäteen jo karsitaan pois ja se uhataan sillä, että jos sä sanot väärin, niin sitten sua rankaistaan, sua uhkaa ehkä työsuhteen katkeaminen tai epähenkilöksi joutuminen ylipäätään. Siis tämä on se, jolla niinku pelotellaan olemaan hiljaa tai sitten toistamaan Pavlovin koiramaisesti se oikea mielipide. Nyt kolmas esimerkki voidaan ottaa vielä kansanedustaja Päivi Räsänen, joka sitten kirkon sisäiseen keskusteluun ottaa kantaa ja arvostelee sitä, että kirkko meni mukaan Pride-marssiin. Ja tästä tämmöisestä twiitistä häntä aletaan tutkia, että tapahtuuko tässä rikos. Joo, ja muun muassa siihen mahdollisen rikoksen kuuluu se, että hänellä on sitaatti Uudesta testamentista roomalaiskirjasta niin kuin kuvattuna siinä twiitissä. Niin tätä on hankala enää mitenkään muuten ymmärtää kuin siten, että nähdään, että ylipäänsä tietty klassinen kristillinen, tässä tapauksessa seksuaalinen linjaus, niin se on sitten näköjään rikollinen itsessään, jos siis tästä nyt se on johtopäätös vedetään tästä keissistä. Me voitaisiin loputtomasti tässä sun kanssa kaivaa esimerkkejä siitä, miten tämä toimi sitten, kun tämä pääsi täyteen vauhtiin kommunistisessa maailmassa, niin henkilö toisensa jälkeen juuri tällä tavoin teilattiin epäsopivaksi, epähenkilöksi ja sitten vaan kun valtio oli jo sitten täysin kommunistinen, niin silloin vaan mielisairaalaan tai vankilaan näiden asioiden täysin. Me emme ole vielä siinä pisteessä, mutta tämä mekanismi tässä se on, sama. On ihan sama. Joo, ja sitten siinä on se ajatus, mihinkä tämä marxilainen ajatus niin kuin nojasi, on se, että tiedetään etukäteen, miten historia etenee. Ja jos ne, jotka ovat historian oikealla puolella, niin niillä on oikeastaan niin kuin oikeus ja velvollisuuskin poistaa aktiivisesti julkisesta tilasta semmoiset, jotka ovat niin kuin niissä linjauksissa kiinni, jotka historia on tuominnut ylipäänsä jo häviämään. Niin semmoisia ei tarvitse ollakaan niin kuin esillä. Eli se on juuri tämä, että nyt on jo vuosi se ja se. Niin. Ja ikään kuin oltaisiin jotenkin edistytty ihmeellisesti. Ja se tarkoittaa niin kuin tiettyä linjausta. Tietyt näkemykset, niillä ei ole oikeutta enää olla julkisessa tilassa. Tämähän on juuri se, mitä käytetään hyvin usein keskustelussa nykyään, että hei, me eletään vuotta 2019, että kuinka voi olla. Siinä on niin kuin taustalla tämmöinen ajatus, että ihmiskunta menee koko ajan jotenkin niin kuin tiettyä ihannetta kohti. Ja jos sä niin kuin vastustat sitä, niin sä oot tämmöinen taantumuksellinen. Tämä on täysin marxilainen ajatus. Joo. Tosin se on aika hassu sikäli, että jos ensin koko homma perustuu siihen, että ei ole mitään ihmisolemusta, historia ei etene mitään pistettä kohti, mikään ei ole mitään varten, ja sitten kuitenkin koko historiallinen prosessi on jotakin varten, niin, että voidaan siitä käsin arvottaa, että kuka on taantumuksellinen, kuka on edistyksellinen, niin tämä on vähän niin kuin komediallista. Mutta tietysti se ei ole komedia silloin, kun ruvetaan tämmöistä käytännössä ihan totalitaarista politiikkaa tekemään tämän ajattelun nojalla, niin se ei tietysti ole komediaa silloin enää siinä vaiheessa. Se, mitä sä osoitat tässä kirjassa, on tietysti se sitten, että tämä on vahvassa, jyrkässä ristiriidassa kristillisen näkemyksen kanssa, koska kristillinen näkemys oli sen klassisen sananvapauden ja ihmisoikeuksien taustalla. Jumala on luonut, siellä on niin kuin luominen taustalla. Siellä on luominen taustalla ja ajatus siitä, että me voidaan tietää siis totuus, on olemassa totuus eettisissäkin asioissa, mutta juuri tämä, että on totuus, eli joku voi sanoa, että on tämmöinen absoluuttinen totuus olemassa, niin tietysti kristitty on periaatteessa sitä mieltä, että totuus on absoluuttinen, niin juuri se mahdollistaa aidon keskustelun, siis kristittyhän voi sallia sen, että sä olet eri mieltä mun kanssa, voidaan puhua siihen ja aiheuta semmoista yletöntä hengästymistä, koska todellisuus ei kaadu siihen, eikä tarvitse mitään niin kuin valtiovaltaa
vaatia siihen tilanteeseen ratkaisemaan niin kuin voimapolitiikalla, että kumpi meistä on oikeassa. Totuus puhuu itsensä puolesta ja luonto, todellisuus puhuu itsensä puolesta. Me voidaan sallia aito eri mieltäkin oleminen. Ja tähän on juuri se, että tämmöinen perinteinen kristillinen ajattelutapa, niin se oikeastaan puolustaa myös yhteiskunnallista vapautta. Sen sijaan, jos me ollaan äärirelativisteja, eli et ei ole totuutta, paitsi tietysti se on totuus, että kaikki on suhteellista, se on absoluuttinen totuus, mutta ei ole mitään niin kuin selkeää totuutta, niin silloin kysytään, että miten asiat sitten järjestetään, koska käytännössä on jotenkin järjestettävä, jotenkin arvotettava, niin silloin tulee valtio ja laki ja lakituvan voimapolitiikka, eli tavallaan esivallan miekalla uhkaaminen välineeksi, jolla pannaan järjestyksen, kuka oikeassa ja väärässä. Ja sitten mennään niin kuin siihen, että aina käräytetään joku ja pyritään luomaan joku tämmöinen enemmistömielipide, joka sanelee, mikä on mitäkin missäkin. Se on totalitarismin, niin kuin resepti totalitarismille, siis tämmöinen relativismi, eli tämmöinen suhteellinen ajattelu näistä asioista. Sen sijaan konservatiivi, kristitty, joka lähtee siitä, että meillä on totuutta ja vääryyttä, niin se mahdollistaa tämmöisen aidon, moniarvoisenkin keskustelun. Eli voidaan sallia siis se aito sananvapaus, joka on se, että sä saat sanoa mielipiteessä, sä voit sanoa tyhmiä asioita, hölmöjä, sä voit sanoa jotain semmoista, mitä mä vastustan erittäin vahvasti, mä argumentoin sua vastaan, mutta jos on sananvapauden tai tila, jossa valitsee sananvapaus, niin myös tyhmiä asioita voi sanoa. Se on sitten hyveellisen kansalaiskasvatuksen asia, opettaa ihmisiä käyttäytymään asiallisesti ja keskustelemaan ystävällisesti ja tuomaan niin kuin mielipiteitäkin sillä tavalla niin kuin mukavasti esille, ja loukkaamattakin, mutta se ei ole lakituvan asia, eikä rikoslain asia, vaan se on kansalaissivellisyyden ja hyveellisyyden asia. Mutta tämäkin on sellainen juttu, että puhutaan hyveistä, niin ei nykyinen etiikka tunnusta hyveitäkään, se on taas sitten toinen ongelma niin kuin siinä asiassa, mut siis tämmöinen perinteinen konservatiivinen kristillinen ajatustapa puolustaa täyttä länsimaista sananvapautta, myöskin tästä hyveellisyyttä ja semmoista, että voidaan kuitenkin aidosti olla eri mieltä näissä asioissa, että se ei ole mikään skandaali, itse asiassa tämmöinen jonkinlainen klassisen liberalisminkin mukainen ajatus liberaalista demokratiasta, niin sehän on aina lähtenyt siitä, että meillä voi olla hyvinkin erilaisia näkemyksiä asioista, ja ne saa julkisesti olla olemassa, ilman että valtiovalta tulee kiväärillä tai miekalla uhkaamaan, hei, sä sanoit väärin, nyt linnaan, tai nyt sä lennät työpaikastasi pois. Aivan. Eli semmoinen klassisen liberalismin mukainen liberaalidemokratiakin on nyt aika lailla kortilla tänään niissäkin piireissä, jotka ovat vannovinaan kovasti jonkun liberalismin nimiin. Etin täältä semmoista lainausta, jossa näistä asioista on huolissaan myös kirjailija Kroon, onko se Leena Kroon? Joo, mä siteraan häntäkin. Hän vertaa tähän 70-luvun tilanteeseen, jolloin tämmöinen taistolaistyyppinen kommunistinen linjaus oli enemmän tai vähemmän vallankahvassa, oli itse sensuuri ja Neuvostoliitto painoi päälle silloin. Mutta se on mielenkiintoista, että hän sanoi, että nyt tuntuu jopa siltä, että on kovempaa sensuuria ja sananvapauden rajoittamista kuin silloin aikoinaan. Ja tämä on aika kova heitto, kova analyysi tästä meidän ajastamme. Yksi uusi piirre tässä koko keskustelussa on myös se, että sanotaan näin, että nyt on vaarallinen tilanne, että kristityt ovat lähestymässä konservatismia ja oikeistoa ja jotenkin tällä tavalla. Ja todellisuudessa, jos me luetaan vaikka meidän tunnustuskirjoja, niin siellä on nämä asiat sillä tavalla, että sanotaan ihan suoraan, että evankeliumi esimerkiksi, se ei kumoa niin sanottua luomisjärjestystä. Ja niistähän tässä nyt tapellaan, että luomisjärjestykseen kuuluu valtio, kuuluu esivalta, kuuluu perhe, kuuluu isä, kuuluu äiti ja niin edespäin. Ja evankeliumi ei kumoa näitä, joo, vaan siis vahvistaa ne. Juuri näin. Ja jopa on siis tämä oleellinen lause, että rakkautta, mikä sekin on nimenomaan kristillisen ja luterilaisen sosiaalietiikankin perusperiaate, niin sitä tulee harjoittaa luomisjärjestysten puitteissa, eli juuri näiden järjestysten, mitä mainitsit. Eli siinä tulee tämä vanha luterilainen ja ihan umpi vanha klassinen kristillinen perusymmärrys, että me uskomme luojaan ja lunastajaan. Me emme usko vain lunastajaan, semmoiseen gnostilaiseen lunastajaan, joka ikään kuin vapauttaisi meidät tämmöistä kirotusta aineesta ja tämmöisestä. Me emme kiellä luomista, vaan me uskomme, että tämä on Jumalan hyvä luomisteko. Siinä on tietyt järjestykset, ne ovat luonnollisia järjestyksiä. Me sitoudumme niin kuin kristittyinä niihin. Mutta sitten samalla, kun me julistamme evankeliumia, niin nämä niin kuin tukee toinen toisiaan. Siis evankeliumi ja tämä luonnollinen järjestys, kun me otamme evankeliumi vastaan ja Kristuksesta käsin pelastettuina tarkastelemme Jumalan luomakuntaa, niin me niin kuin kahta iloisemmin myönnymme Jumalan hyviin luomistekoihin ja kannatamme siis perhettä ja
yksityistä omaisuutta ja esivaltaa ja perinteisiä sukupuolirooleja ja isyyttä ja äitiyttä ja isänmaata ja tämmöisiä asioita. Evankeliumi vahvistaa nämä ja me rakkautta harjoitamme näiden puitteissa. Mm. Eli tässä on tämä vanha perinteinen ja ihan umpiluterilainen linja. Se on aika koomillista muuten, että nyt meidän päivänämme niin jotkut, jotka ehkä pitävät itseään kovin luterilaisinakin ja tämmöisinä näissä asioissa väkevinä, niin ihmettelevät tätä, että miten ihmeessä joku kristillisyys ja konservatismi tosiaankin voi liittyä toisiinsa. No silloin ollaan ihan pihalla siitä, että mitä on historiallinen perinteinen luterilaisuuskin ollut tässä meidän maassamme, koska se on nimenomaan uskonut ihan tosissaan näihin luterilaisen kirkkomme tunnustuskirjoihin näissä asioissa. Ja toinen ihmeellinen piirre siinä on se, että samaan aikaan kun ollaan huolissaan tästä, että nyt tuodaan niin kuin tämmöisiä konservatiivisia arvoja ja ikään kuin politiikkaa tähän näin, niin samat tahot ajavat erittäin voimakkaasti kirkkoon sosialistista politiikkaa, pride-ideologiaa, tämmöistä ihan avoimen rajusti. Ja sitten niin kuin ollaan huolissaan siitä, että jotkut toiset sanovat, että ei se mene näin, että me pysymme tässä tunnustuskirjoja ja Raamatun ja vanhan klassisen kristillisen ajattelun linjoilla. Niin tässä niin kuin halutaan ei vain niin kuin ajaa jotenkin ulos näitä näkemyksiä, näitä arvoja ja politiikkaa kirkosta, vaan halutaan vaihtaa ne toisiin. Me halutaan vaihtaa siis, ja ei yhtään päästä sen vähemmän poliittiseen tilanteeseen tässä, vaan siis jokaisen positio on tietyllä tavalla yhteiskunnallinen, eli siis siinä mielessä niin kuin poliittinen. Niin tässä on todella kamppailutilanne. Tässä on tämä klassinen kristinusko, tunnustuskirjojen Raamatun mukainen luterilainen ymmärrys ja tietty tämmöinen konservatiivinen käsitys ihmisen yhteisöllisestä olemisesta vastaan sitten tämmöinen gnostilaistyyppinen radikaali uskonnollisuus, joka ei tunnusta luomista ja joka haluaa ajaa tämmöistä hyvin vasemmistoradikaalia politiikkaa kirkkoon ja tehdä kirkon tämmöisen käsikassaraksi. Nämä on ne vaihtoehdot, mitkä tässä on meneillään. Ja moni ei, niin kuin, joka taisteli aikoinaan, ehkä vanhemman sukupolvenkin ihminen, joka taisteli kommunismia vastaan ja tajusi sen niin kuin tuhoisuuden ja sen pahuuden, mikä siihen niin kuin liittyy, niin ei niin kuin näe tätä taistelua nyt, kun se on vaihtanut muotoaan. Nimet on toiset, käsitteet on toiset. Ja silti meiltä ollaan viemässä yhtä paljon sananvapautta ja oikeasti yhtä paljon ollaan viemässä ihmisoikeuksia kuin kommunismin aikaan, jos tämä kehitys vaan jatkuu. Joo, ja ehkä vielä kovemmassakin määrin on nyt tämä tilanne meneillään, koska nyt todella tämä vaikutus tulee ikään kuin länsimaisen tämmöisen valtakulttuurin sisältä käsin ja länsimaisen eliitin toimesta. Iso rahaakin on pitkälti nyt tämän nykysuuntauksen takana. Sillä on tiettyjä intressejä niin kuin siinä. Ja sen takia se on osittain ehkä vielä vaarallisempi, kun se saatettiin vielä sillä aikoinaan nähdä, että se tulee vahvasti ulkoa päin ja se asetelma oli niin kuin selkeämpi. Toisaalta tietysti kannattaa muistaa, että jos me, niin kuin mainitsit kommunismin ja marxismista on puhuttu, niin sehän on kuitenkin siis Länsi-Euroopassa syntynyt aatesuunta alun alkaen. Niin. Eli sinänsä ei tarvitse hirveästi ihmetellä, että jos se nytkin vaikuttaa edelleen täällä, koska vaikka Neuvostoliitto on ollut ja mennyt, niin ei se tarkoita sitä, että tämä ideologia olisi mennyt, kun ei se alun alkaenkaan missä Neuvostoliitossa syntynytkään, vaan se on hyvin, eli sinänsä niin kuin, tämä on hyvin niin kuin luonnikasta, että se on tämmöisessä tilanteessa kuin se on. Mutta ennen kaikkea siis raamatullisesti ja teologisesti, niin vaikka tunnustuskirjan Augsburgin tunnustuksen artikla 16, jos joku vähän katsoo sitä niitä raamatullisia perusteita, niin vaikkei välittäisi jostain marxismista ja tämmöisistä, niin näkee äkkiä, että kyllä tässä aika paljon nyt häikkää on tässä nykylinjauksessa, mitä väkisin ajetaan lävitse tämmöisen sananvapaussensuurin ja muun niin kuin pakotuksella. Et ihan ei ole nyt kyllä puhtaat jahot pussissa siinä. Vielä viimeiset minuutit alkaa meillä tässä justiinsa, niin mikä avuksi, miten neuvot tavallista kristittyä? Sä olet itse, professori Puolimatka on kirjoittanut, Päivi Räsänen on kirjoittanut esimerkiksi näistä asioista perheestä ja sulla on tämä kirja sananvapaudesta, sulla on myös kirja perhekäsityksestä. Ihmisten pitäisi näitä lukea, mutta mitä muuta, mitä sä neuvot tavallista kristittyä tänä aikana? No täytyy pitää kiinni näistä siis perusoikeuksista. Perusoikeus on nyt päivän sana, niin pidetään myös näissä suhteissa kiinni. Eli myös konservatiiveille kuuluvat siis sananvapauden ja uskonnonvapauden perusoikeudet. Niitä pitää käyttää, eli tämmöinen konservatiivinen, selkeä kristillisyys, ylipäänsä konservatiiviset arvot, ne on tuotava julkisuuteen, niitä on puolustettava. Ei pidä nyt pelätä sitä, että joku alkaa kirkua tai huutaa, että nyt ahdistaa, kun tämmöisistä puhutaan. Silloin pitää sanoa, että joo, mua ahdistaa, kun sä tuot tämmöistä radikalismia tähän.
Eli rohkeasti esiin on käytettävä, niin kuin apostoli Paavali sanoi, että ei saa päähän potkia, mä olen Rooman kansalainen. Ei Rooman kansalaista saa ihan miten tahansa potkia päähän, eikä miten tahansa juridisesti käyttää jossain oikeusistuimissa. Ja roomalainen upseeri, joka tuli vangitsemaan Paavalia, niin kavahti, ai niin, tuleeko se Rooman kansalainen? Jaa, no sitten katsotaan vähän tarkemmin tätä. Eli ei voi mennä myöskään siihen, että ei ole mitään väliä näillä yhteiskunnallisilla asioilla. Me ollaan vapaita kansalaisia myöskin, meillä on kansalaisoikeudet siis konservatiiveina. Niitä pitää käyttää, mutta pitää tiedostaa, että tässä on tämmöinen selkeä kamppailutilanne meneillään. Näinhän se menee kaikkialla maailmassa, näin se meni aikoinaan, näin se Neuvostoliittokin murtui, kun kansa lopulta nousi vaatimaan oikeuksiansa. Juuri näin. Kiitos Juha Ahvio, että olet kirjoittanut taas hyvin syvää analyysiä sananvapaudesta ihmisoikeuksista tässä Sananvapaus uhattuna Suomessa -kirjassa. Siunausta sun työhösi ja tehtäviisi. Kiitos teille, hyvät katsojat. Pidetään kiinni oikeuksistamme, eikä tarvitse pelätä, koska ne perustuu siihen todellisuuteen, jonka Jumala on luonut, joka on kaikkien havaittavissa, joka ei koskaan murru. Hyvää viikkoa, nähdään taas viikon päästä Cafe Raamatussa. Hei, minun nimeni on Leif Nummela ja teen Cafe Raamattu-ohjelmaa. Jos nämä ohjelmat on auttanut sua tai koet ne hyvinä, niin voisitko ajatella tukevasi tätä TV-työtä? Voit tehdä sen soittamalla ruudussa näkyvän tukinumeron 0600 101 77. Yhden puhelun hinta on noin 12 €. Voit myös antaa tukesi pankkitilille viitteellä, joka näkyy ruudussa. Siunausta sinun elämääsi.